Joo, hyvät osanottajat, lasten, nuorten ja perheiden asialla oli. Ja tervetuloa tähän pre-seminaariin. Huomenna torstaina ja perjantainahan on LAPE-päivät, jolloin LAPE-toimijoita ja innovaattoreita ja muutoksentekijöitä on koolla laajemminkin Helsingissä. Ja varmaan tässä joukossa on suuri osa heitä, mutta varmaan myöskin muita tästä asiasta kiinnostuneita. Tänään aiheena kohti lapsiystävällistä kuntaa ja maakuntaa ja kuuntele ja opi lapsilta ja nuorilta, joka on ihan tämän meidän koko muutosohjelman niin kuin ajattelun keskiössä olevaa asiaa. Eli mitä tässä, ihan muutama asia tästä LAPEsta yleisesti siltä varalta, että kaikki ei ole siitä ihan yhtä lailla kartalla. Tässä LAPEn muutosohjelmassa teemme siis tai olemme tehneet jo 2015 vuodesta asti lapsille, nuorille ja perheille hyvää arkea yhdessä mahdollisimman monien eri toimijoiden kanssa ja lähellä ja lähelle lapsia ja nuoria ja myös niin kuin tavallaan henkisesti lähelle sen niin kuin tavallaan ihmisenä kohtaamisen ja kumppanuuden näkökulmasta lähelle, ei pelkästään fyysisesti. Ja jos ajatellaan tätä osallistumista ja vaikuttamista, niin siihen liittyy olennaisesti se meidän muutoksen suunta, että kuinka me päästään siitä hallinto- ja ammattikuntakeskeisyydestä lapsi- ja perhelähtöisyyden. Eli se on tavallaan semmoinen toimintakulttuurinen iso muutoshaaste, joka ei onnistu pelkästään lakeja muuttamalla, vaan tarvitsee musta ajattelutapojen ja myöskin ammattilaisten osaamisen ja johtamisen uudistumista. Meidän tavoitteena ei ole pelkästään, että meillä on hyvät palvelut, se on tärkeää, mutta tavoite on se, että lapsille ja nuorilla on suotuisat kasvuympäristöt ja perheet voivat hyvin. Ja tietysti tärkeimpänä keinona siihen on se, että me erilaista palvelua, tukea, ohjausta, neuvontaa saadaan uudistettua niin, että lapset, nuoret, perheet saa sopivaa tukea oikeaan aikaan. Ja meillä on semmoinen tavallaan nyt uusi vähän niin kuin iskusana, mitä me koitetaan levittää, että kun kaikki puhuu sote-uudistuksesta, niin lasten ja nuorten kannalta se ei niin kuin ollenkaan riitä, vaan me tarvitaan SIH-sote, eli SIH on se sivistys, joka tavallaan kuntanäkökulmasta on tuttua, opetuspalvelut, nuoriso, kulttuuri, vapaa-ajan palvelut, eli se kunnan ja maakunnan vastuulla tulevaisuudessa olevien palvelujen yhteistyö lapsi- ja perhelähtöisesti. Ja koko tässä työssä, kokonaisvaltaisessa pitkäjänteisessä työssä osallistetaan lapset ja nuoret ja perheet muutostyöhön. Ja tietysti myöskin tätä paljon pääasiallisesti tehdään maakunnallisesti, mutta kansallisesti myöskin monessa muutostyössä se lasten nuorten osallistuminen ja lasten nuorten kokemuksesta oppiminen on mukana. Toimintakulttuurin uudistumiseen liittyy se parempi kohtaaminen, ja hyvä kohtaaminenhan on myöskin osallistumista ja kuulluksi tulemista. Tietopohjan näkökulmasta ehkä seurasitte viime viikolla hyvinvointiareenaa, jossa julkaistiin kouluterveyskyselystä uusia tutkimuksia, jossa oli kartoitettu sijaishuollossa olevien lasten, toimintakykyrajoitteisten lasten, sateenkaarilasten ja nuorten esimerkiksi niin kuin näkemyksiä omasta hyvinvoinnistaan. Ammattilaisten osaamisen uudistumista tarvitaan sen osallistumisen vaikuttamisen kannalta, asiakastiedon sujuvaa jakamista ja myöskin sitä, että johtaminen toimii, että se on hyvin kokonaisvaltainen asia. No, sanoinkin, että LAPEn muutostyötä tehdään tällä hetkellä kaikkien maakuntien alueella ja tässä neljässä kokonaisuudessa toimintakulttuurin uudistamiseksi, lapsen oikeuksiin ja tietoon perustuvaksi, perhekeskustoimintamalli verkostoi lapsi- ja perhepalvelut toimivaksi kokonaisuudeksi, varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitokset saadaan toimimaan paremmin lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukena, ja erityis- ja vaativammat palvelut koitetaan saada toimimaan keskenään yhdessä ja jalkautumaan sinne lasten ja nuorten arkiympäristöön sekä peruspalveluihin. Ja nyt tässä seminaarissa me ollaan eniten tekemisissä tuon vihreän pallukan, eli toimintakulttuurin uudistumisen kannalta, mutta toisaalta se lasten ja nuorten osallistumisen vaikuttaminen, kuulluksi tuleminen on osa tätä ihan koko kokonaisuutta lastensuojelusta ihan sinne kouluun ja varhaiskasvatukseen ja vammaispalveluihin asti. No, otsikkona oli, että lapsiystävällinen kunta ja maakunta, niin hyvä on tietenkin pysähtyä siihenkin, että no miksi tämmöistä tarvitaan. No, ensiksi tulee aina mieleen se lapsen oikeuksien sopimus, että sehän on lasten ja nuorten oikeus, että heillä on oikeus hyvään elämään justiinsa tässä ja nyt, että ei vain tulevaisuudessa. Ja se on aikuisten velvoite toimia tämän mukaisesti.
No toisaalta tänä aikana paljon on ilmassa myöskin tämmöisiä taloudellisia argumentteja, eikä nekään nyt sinänsä huonoja ole. Että aikuisiän hyvinvoinnin eväät luodaan lapsena, sijoitus lapsiin ja nuoriin on kannattavaa, pahoinvoinnin ehkäiseminen pitää kuntien ja valtion kustannuksia aisoissa, se on veronmaksajien etu. Toisaalta sitten voidaan ajatella tämmöisestä niin kuin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisenkin kantilta, että kunta ja maakunta, jos ne on viisaita päättäjiä, niin voi tukea kaikkien aikuisten valintoja lasten ja nuorten paremman arjen hyväksi. On ne aikuiset sitten isiä, äitejä, mummoja, pappoja, jonkun palveluammattilaisia tai ihan niin kuin meidän muita lähimmäisiä. Ja tänään meillä on keskiössä kuitenkin sitten näkökulma siihen lasten ja nuorten osallistumisesta hyötymiseen ja oppimiseen. Eli koska lapset ja nuoret käyttää monia palveluita, niin heiltä kysyminen auttaa parempiin päätöksiin ja parempiin palveluihin. No, mitä me teemme tässä LAPEssa sitten käytännössä näiden hyvien periaatteiden toteutumiseksi? Parhaillaan nyt syksyllä on käynnistynyt UNICEFin tukema maakuntien lapsiystävällisyyden kehittämistyö Etelä-Karjalassa, Keski-Pohjanmaalla, Pohjois-Pohjanmaalla, Päijät-Hämeessä, Uudellamaalla ja Varsinais-Suomessa, jotka on mukana tämmöisessä pilotoinnissa, jossa 10 kuukauden aikana UNICEFin asiantuntemuksen tuella luodaan lapsiystävällisen maakunnan ohjeistus, jota sitten voidaan levittää myöskin muihin maakuntiin. Ja tavallaan tältä kannalta oli ihan luojan lykkä, että se maakuntauudistus lykkääntyi 2020. Meillä olisi tullut niin kuin aika kiire tämän homman kanssa, mutta nyt on hieman lisäaikaa. Ja muistutan, että tämä ei ole pelkästään sote-asia, vaan se on koko maakunnan strategia-asia, työllisyyspalveluiden, yhdyskuntasuunnittelu, joukkoliikenteen ja niin poispäin kannalta. Ja esimerkiksi lapsivaikutusten arviointi on olennainen osa tätä kehitystyötä. Ja tietysti tämä myöskin vaatii linjauksen ja siitä, että millä tavalla lapset ja nuoret siellä tulevassa maakunnassa osallistuvat. No jos me ajatellaan sitä osallistumista vähän niin kuin näin teoreettisemmaltakin kannalta, niin sehän voi toki olla hyvin monimuotoista. Et niin kuin äsken sanoin, että kysehän voi olla siitä ihan asiakkaana, oppilaana, lapsena, nuorena, että tulee kohdetuksi niin, että aikuinen ymmärtää, että mitä tässä on kysymys ja mitkä on lapsen tarpeet. No toisaalta lapset ja nuoret saa paljon kokemusta erilaisista palveluista ja he voi käyttäjäkyselyiden, asiakasraatien ynnä muiden kautta tuoda sitä antia palveluiden kehittäjille, että miten tämä toimisi parhaiten. Lapset ja nuoret voi toimia yhteisön vahvistajina monella tapaa, tietenkin kouluissa ja nuorisotyössä tämä on tuttua. He voi toimia lasten ja nuorten edustajina, kun vuoropuhelussa aikuisten päättäjien kanssa, oppilaskunnan hallituksissa, lasten parlamenteissa, nuorisovaltuustoissa. Ja tätä kautta myös tuoda niitä lasten ja nuorten omia prioriteetteja aikuisten agendalle. Et ei vain niin, että aikuiset kysyy niistä asioista, mitä heillä on tullut mieleen, mistä me haluttaisiin kysyä, vaan että lapset ja nuoret tuo niitä heille tärkeitä juttuja aikuisten, että teidän pitää tehdä tälle asialle jotakin. Ja toki ei pidä unohtaa myös niin kuin lapsia ja nuoria tämmöisenä aktivisteina, että ympäristö, kehitysyhteistyö, rasismin vastustaminen ja niin poispäin voi olla lasten ja nuorten niin kuin tavallaan omaehtoista toimintaa paremman maailman hyväksi. No jos vielä ajatellaan tätä samaa asiaa sitten niin kuin sieltä maakunnan kannalta, että miten maakunnan palveluissa lapsen ja nuoren pitäisi voida osallistua, vaikuttaa, tulla kuulluksi, jota on tässä ihan luettelonomaisesti. No terveydenhuollossa eri muodoissaan, kuntoutuksessa, vammaisten palvelussa, lastensuojelun, sijaishuollon valvonnassa, yhdyskuntasuunnittelussa, maahanmuuttotilanteissa, kotouttamisessa, työllisyyden yrittämisen palvelussa, oikeudellisissa hallinnollisissa menettelyissä, valituksissa, kun tehdään erilaisia suunnitelmia ja strategioita, ja siellä maakunnan keskushallinnon tasolla tuoda niitä nuorten näkökulmia päätöksenteon tietoon ja agendalle. Eli se on todella niin kuin laaja kirjo asioita. Ja samalla pitäisi vielä niin kuin kolmantena näkökulmana huomioida, että otetaan erilaiset lapset ja nuoret huomioon. Erikieliset, ruotsinkieliset, saamenkieliset, maahanmuuttajalapset. Tämä tyttö tässä, keltapukunen tyttö, hänellä on semmoinen sisäkorvaimplantti, hän on huonokuuloinen, eri tavoin toimintarajoitteiset lapset ja nuoret. Tässä keskellä on sijaishuollossa olevia lapsia ja nuoria. Ja sitten on vielä pienempiä lapsia ja isompia lapsia. Ja muistettava on vielä se kaiken lopuksi, että
koko tämä maakunta-asia on lapsille ja nuorille uutta ja myöskin aikuisille aika uutta. Että sen vaikuttamisen osallistumisen ehto on se, että on ymmärrettävää tiedottamista ja viestintää. Ja olennaista se ei ole vain, että tuputetaan sitä asiaa lapsille ja nuorille, että osallistukaahan nyt, vaan että autetaan aikuisia ja päättäjiä tunnistamaan omat ennakkoasenteensa, kohtaamaan lapsia ja nuoria, oppimaan lapsilta ja nuorilta. Ja hyvin monessa kohtaa, kun lapsilta ja nuorilta on kysellyt, että mikä tässä on niin kuin olennaisinta, niin usein se päätyy siihen, että onko aikuisten asenne kohdillaan ystävällinen, lapsia ja nuoria arvostava sekä heidän mielipiteistään kiinnostunut. Et siihen ei tarvitse mitään lakia eikä rakennetta eikä muuta, vaan se voi aloittaa ihan heti. Eli tervetuloa seminaariin ja toivotaan, että tämä osaltaan vie tätä muutostyötä eteenpäin. Kiitos.